sopits, käskö syökkää. Monipuolisuus ja tota, pelin tekeminen. Avoin. Ystävällinen. Ja työtelis. Niitä on niin paljon, ettei voi ehkä yhtä mainita, että joka päivä on hieno juttu ja ehkä tämä koko matka jääkiekkoilijana on niin kuin. Hän on varmaan susi. Toi on vaikea, ehkä Aarusin Kimi ja tota, ehkä Jaageri on ollut sellainen, ketä mä oon seurannut kaikista eniten. No, pysy terveenä. Ja tota, et pystyy tota, jääkiekonkin jälkeen niin tota, harrastaa ja tota, tekee asioita, mutta tota, ja sitten pysyy jääkiekon parissa ehkä töissä. No, kokonaisuus, niin monet asiat vaikutti. Varmaan ehkä eniten lyhyemmin sanottuna, että ehkä isommin tunnekysymys, että tota, täällä on paljon hienoja ihmisiä ja täällä on ollut ehkä melkein kolme hienointa vuotta, mitä mä oon mun uralla pelannut. Että tota, iso halu tulla tänne takaisin ja tota, auttaa espoolaista kiekkoa. No se totta kai, että meidän joukkue kehittyy tämän matkan aikana ja saadaan hyviä tota, pelejä ja hyviä fiiliksiä ja toivottavasti saadaan mahdollisimman paljon ihmiset tota, käymään täällä hallilla ja ehkä se, saadaan niin kuin kontakti espoolaiseen niin kuin kiekkoyhteisöön ja tota, sitten tietenkin tuolla kaukalossa niin toivottavasti saadaan paljon onnistumisia ja saadaan pitkä kausi. Mulla on joku yksi peli oikeastaan takana, mutta tota, ehkä iso ero, että peliliigassa on paljon selvempää, sitä on helpompi lukea ja tota, tämän Mestiksessä on paljon enemmän vauhtia ja täällä mennään 1000 ja 100 joka suuntaan, että tota, ehkä siinä on se selkeä ero. No mä tykkään kalastaa, siihen on aika vähän tosi aikaa, mutta tykkään seurata lasten harrastuksia ja olla lasten kanssa. Ja tota, sitten tietenkin joukkuekavereiden kanssa niin lounaat ja tota, muut tekemiset on aika kivoa. No ei oikeastaan. Päikkärit on aika pakolliset, että tota, jos päikkärit saa, niin silloin kaikki muut tulee siitä, mutta ei ole oikeastaan mitään. Että tietyllä tapaa valmistautuu aina peliin, mutta ei ole mitään sellaista, että jos joku jää tekemättä, niin peli menee huonosti. Että ei ole mitään varsinaisia. No varmaan Kajomaan Juusolla. Lamberin Masa niin tota, on hyvin lähellä, mutta tota, ehkä Kajomaan. No varmaan tota, Oksasen rannen laukauksen. Että harrastaisi tota, mahdollisimman paljon eri lajeja ja tota, liikkuisi mahdollisimman paljon eri juttuja, ettei keskittyisi vain yhteen tota, lajiin. Ja tota, nauttisi joka päivä ja pitäisi hauskaa, että tota, urheiluminen ei ole missään nimessä niin vakavaa. No halusin sanoa, että antaisi mahdollisuuden tota, meille ja tulisi tänne hallille katsomaan näitä pelejä ja kannustaisi meitä, että meillä on
meillä on nuoria pelaajia, meillä on erittäin nälkäinen sellainen joukko, joka haluaa laittaa itsensä liikoon ja antaisi mahdollisuuden, että tulisi katsoa ja että pystyisi samaistumaan tähän näin ja näkisi, että kuinka paljon me oikeasti halutaan. Me tarvitaan tukea ja täällä on aina ollut loistava tuki kannattajilta ja olisi kiva nähdä, että mahdollisimman paljon ihmisiä tulisi takaisin.